Jukan tuliaiset on niinku... Joo, jo juhluoti. Niin. No meillä kolalla. No nyt hirveet. Jäljellä. Oi vittu teitä. Tuohon seuraava pakettiin ne älä... Niin saat noin helmikelmut revittyä. Jaha. Rautianlehti. Kyllä. Rautakaupan mainoslehti. Tän viikon. Tää taitaa olla. Ei, on siellä jotain. Mitä se on? Kato. Tuleekin jo ilman. Pojat sanoo, että on semmoset sempalot. Mitä täällä on ollut paskaa? En minä aina. Tässä tuli vaan... Täytyy olla Pekka sun vittuilua tämä näin. Tässä tarvii käydä istumaan. Sen takia justiin. Jaha, no niin, nyt. Tämä tulee ihan paikallaan, kyllä. Ai. Kiitoksia. Se on aina tervetullut tuolla. Rami, mä kostan tän. Pakkaamisesta kyllä. No. Ei mitään kosta. Täällä on uudet vaan. Vittu mä kuulin. Aupalaa pitäis vaihdella. Oho! Älä heitä No lahja. perhana. Lahjahevosta ei suukaan. Joo. Kiitos. Se joutuu kyllä hampaiden takia menee Leenolle tuohon. Ei siinä mitään. Kunhan ei jotain. Ei se voi helvetti. Ollaan siihen voi. Mä rupeen puskaan tämän. Ei oo enää kauhean hauskaa. No. Kyllä me nähtiin siinä vaivaakin, mutta näkee se, että sinullakin on jotain vaivaa. Ja tää yhden miehen homma ottaa lahjoja avaaminen. No ei tietenkään. Ja huonot Jep, lapset jep. ei saa lahjoja. Tämä toimii kyllä kans mainiosti. No nyt se rupeaa olemaan paino vähän kohdallaan. Joo, joo. Ja äänestä kuuluu. Joo. Ja hajukin on tuttu. Ja porukka. Tässä on varmaan se vihon viimeinen vittumaisen, tässä on niinku 50 metriä. Eikö kun se oli ton niin Ristelin kova navettaan, kiire. niin se oli sen lehmän tampooni, mutta kun se jäi vähän väliin. Jumalauta se ei haukset, kun se kallopuolen jumalauta. Joo. Ahnet possu, ahnet. Väri on ainakin aika sopiva. Yes! No toi ei ollut mitään uutta, ton sä Niin, tiesit. mutta tämä on kuitenkin harvinaista. Ei se harvinaista. Tämän kunniaksi saman tien. Ties vielä. Hyvät ystäväni, Tässähän me kaikki ollaan. kameramiehelle tietysti ensimmäiseksi lopettaa tämän kuvan. Kuka siivoo sotkut? Mikäs tää on? No. Jääkö siellä... Ai niin. Ei juuri kello aikaa tosi kauheasti kikkailla, niin jotain piti tulla kuitenkin. Tää oli terrori. Ja sitten emänän kanssa iltaa istuessa näin ja elokuvaa katsellessa, niin
Se on ihan niinku lapsi Jumalan joulua. Ihan samanlainen. Tämä on sikäli mainio, että tästä on nyt sitten huomisaamu krapula kuuluu myös. Tuosta nimittäin yleensä tulee pieni krapula. Se on vittumaassa muuten repi. Oh! No, Niin kuin sanoin. minä ajattelin, että jos olet vähänkin länässä vittu, niin No, sulla menee siis- koko ilta, mutta nyt kyllä äijä tässä oli meni. nopea. Kauhea hinku kääntä, kiitoksia. Saada auki noin, niin huomaat, että en mä ihan täysin toimintakunnossa tässä ole. No ei tässä itse kukaan. Tai ottaa otetaan. Oho. Sitä varoilta, että jos on jotain löytyy, niin että huomiselle päivällä en luvannut mitään. Mä olen sanonut tiistaina tai Vähän sama, että kun muutaman kerran, että mennäänkö No, me ei johonkin mennyt kauan, sateisuojaan? Mennään vaikka sisälle. Tänne tonne vaan. Mennään tonne noin. Tässä kuitenkin me ollaan nyt jo niin pitkällä, että konettakin jostain jykkästä asti, mutta lähtii pihaan, niin hyväksytään käyntiin. Eikö siitä auttaa nyt kantamaan? kannattaa. No en siihen lähde.